Joo, siis taas toi ihan kohta tullaan loppuun. Ei oo kuullut.
Jumalan rauhaa ja tervetuloa tähän muistelemaan Herramme Jeesuksen Kristuksen kuolemaa ja että Jumala saisi, että se kuoleman kautta se elämäkin saisi meissä enemmän sijaa. Tuleeko sä Saaka mun kanssa rukoilemaan tähän ja sitten sä voit sen jälkeen tuoda mitä sulla on sydämellä. Pyhä Isä, me kiitämme siitä, että me saamme olla poikasi Jeesuksen nimessä koolla ja pyydämme, että Pyhä Henki saisi laskeutua tähän meidän keskellemme sellaisella tavalla, että me koemme Jumalan pojan läsnäolon ja hänen puheensa ja hänen rakkautensa ja kaiken sen hyvä, mitä hän Herra haluaa tänäkin meille antaa. Siunaa Isä, puheet, laulut, kaikki tulkoon Jumalan kunniaksi. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, me saadaan olla koolla sinun nimessäsi, Herra, tässä. Herra, me halutaan ylistää sinua, me halutaan koroittaa sinun pyhää nimeä. Herra, sinä olet suuri ja ihmeellinen Jumala. Abrosha la grande, la mara la saidia, la borele kere. Minä olen edentänyt teidän joukkoanne ja minä tulen edentämään, halleluja. Shikarolossa la mare, abroshe. Tämä ei ole teidän pysyvä paikka. Abreshele grendo. Kiitos Herra, että sä siunaat jokaisen läsnäolijan, Herra. Kiitos, että siunaat Paulia, joka puhetta meille pitää, Herra. Voitele palvelijasi, Herra. Avaa kuulijan kunnan sydämet, Herra, vastaan ottamaan sen, mitä sinä tahdot tänään jakaa. Herra, sä oot koroitettu, sä oot ylistetty. Kiitos, me saadaan viettää, Herra, sun muistojuhlaa tänä päivänä. Herra, kiitos siitä, että sä oot vuodattanut veresi meidän jokaisen edestä, halleluja. Sä oot uhrannut itsensä, että meillä elämä olisi. Me nostamme sinut, Herra, sinne korkeimmastakin korkeammalle. Me tahdomme ylistää, koroittaa, kunnioittaa, koska sinä olet pyhä ja sinä yksin olet kaiken kunnian ja kiitoksen arvoinen. Ole ylistetty, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Amen. Amen. Kiitos Jeesus. No joo, mä oon Saaka Plomerus. Täällä on paljon uusia ihmisiä, mitä mä en tunne. Oli tosi kiva tulla tänne. Tää oli vähän extempore. Mä eilen soitin Kimmolle ja se jotenkin eilen mulle tuli, että nyt Saaka, sä lähet Raisioon käymään. Ja aamullakin vielä yritti, mä olin vielä unipetissä, kun vielä että älä nyt lähekkään. Jää vaan kotiin, että lääkelaskuja pitäisi laskea. Että tentti lähestyy. Mutta en anna periksi, että en mä kuuntele sua, että mä lähden. Ja mä olin eilen soittanut sit Hellevillekin ja oltiin sit päivä Hellevin kanssa ja tämä päivä on ollut hyvä ja mä uskon, että tämä on hyvä loppuun asti. Mitä mulle kuuluu? Ensiksi mä oon asunut tuossa Naantalissa. Heinäkuussa 2 vuotta sitten mä muutin. Olin siinä ensimmäisessä lähiksessä mukana. Me oltiin kaikki baptisteista ja Kimmo ja Irmeli ja Hannu ja Satu ja minä ja Pauli. Ja meitä oli 6 siinä lähiksen seurakunnassa. Ja me oltiin sitä ennen tehty syrjäytyneiden työtä Olkkarissa. Oliko 3 vuotta peräti. Ja sitten se lähis rupesi kasvamaan. Ja Jumala puhui mulle 1,5 vuotta, että siirto on tulossa. Ja mä hyväksyin sen siirron, mutta mä rupesin miettimään, että en mä edes tiedä minne. Sitten rupesi tuonne takaraivoon tulemaan, että Tampere. Ja mä että no ei varmaan ole. Nyt kuvittelet itse, että mä oon joskus asunut Nokialla aikaisemmin. Ja mun poisnukkunut lapsi kasvoi siellä. Niin mä ajattelin, että ei mulla ole siellä enää mitään. Ja miksi? No se vaan jatkuu ja jatkuu. Ja sit mä oon kova kirjoittelemaan kaikkia ylös. Jumalan puhetta ja jos joku saa mulle jonkun sanan. Ja mulla on monta vihkoa vuosien varrella. Ja mä oon nekin kirjoittanut sinne, että tähän tulee Tampereen, mutta Jumala
ota se pois, jos se tulee minusta itsestä. Sitten mä lähdin kesäjuhlille Tampereelle ja menin sitten sinne helluntaihin Nokialle ja mä jotenkin vaan itkin sen koko kokouksien ajan ja rukoilin. Sitten mä oon näin lähdössä ja työnnän sitä ulko-ovea auki, niin siinä niin voimakkaasti tuli se, että nyt sä teet sen muuta. Ja sitten mä tein sen. Asunnot tuli ihan sormia napsauttamalla. Ja siinä, ennen kuin mä olin muuttanutkaan, niin mä ajoin Naantalista tähän lähikseen kokouksiin, niin Jumala puhui siinä keväällä, että sä tulet pitää naisten piiriä, mutta se ei ole tää seurakunta. Nyt mä oon vähän reilu vuoden sitä pitänyt siellä Nokia helluntaissa ja pidän tämmöisiä sieluhoitokeskusteluja ja puheluja ja evankelioin siellä ja oon mukana milloin missäkin. Ja tänä päivänä oikeastaan sillä lailla mulle kuuluu hyvää. Mun poika on 18 opiskelija, asuu kotona. Ja mä oon aktiivinen seurakunnassa ja opiskelen itse lähihoitajaksi. Mutta viime aikoina on ollut semmoista puristusta. Hirveätä puristusta. Mä oon kokenut semmoista hyökkäystä tosi kauan aikaa. Ja mä oon niin ajatellut, tätä on jatkunut niin lähemmäksi vuosi, tätä puristusta. Jumala, miksi? Että sä oot lähettänyt mut tänne, niin miksi tää puristus? Miksi mua vastaan käydään? Mä oon kokenut sen, että mua käydään vastaan. Mä en tiedä, onko se kateutta, en mä ole ollenkaan niin hyvä ihminen, että mä pitäisi mistään niin kadehtia. Ja mä oon aina sanonut Jumalalle, että mä oon se pieni, mutta mä haluan olla täysillä sitä Jumalalle. Ja en mä tiedä, onko tää jotain koulua, mitä mä käyn vielä, kun näin puristetaan. Onko jotakin, mitä Jumala haluaa opettaa. Sen mä tiedän, että mä oon turvallisissa käsissä. Oli mitä oli, mutta mä oon Jumalan suunnitelmassa. Ja Jumala pitää omistaa huolen, niin hän on sanonut. Ja mä annan kaiken kunnian mun Jumalalle. Mä psalmista luen psalmi 8 ja 3 eteenpäin. Kun minä katselen sinun taivastasi, sinun sormiesi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet luonut, niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat? Tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen. Ja kuitenkin sinä teit hänestä lähes Jumalolennon. Sinä seppelöitsit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Panit hänet hallitsemaan kättesi tekoja. Asetit kaikki hänen jalkainsa alle. Lampaat ja karjat, ne kaikki, niin myös metsän eläimet, taivaan linnut ja merenkalat ja kaiken, mikä meren polkuja kulkee. Herra, meidän Herramme, kuinka korkea onkaan sinun nimesi kaikessa maassa. Miettikää tätä. Tämä jotenkin rupesi elämään mulle itselle. Ja se, että miten pieniä me ollaan oikeasti ja miten niin kuin pienestä Jumala on meidät luonut. Et nyt kun me ollaan käyty tuossa lähihoitajakoulussakin niin tätä ihmisruumista läpi, niin mulla on väkistä herännyt siinä, että miten taiteen sä oot meidät tehnyt. Ja mitä me ollaan syntisiä ihmisiä, sä pidät meistä huolen. Me ollaan uskottomia, mutta sä oot aina vaan uskollinen, koska sä oot rakkauden Jumala. Sä rakastat meitä niin paljon. Tietysti mulla oli ilo tulla tänne seurakuntaan tänään. Mulla on ollut kaikkia tosi kova ikävä. Ja jos olisi minusta kiinni, niin mä voisin muuttaa vaikka heti takaisin. Mutta kun mä haluan olla siinä Jumalan suunnitelmassa, niin silloinhan mä en lähde vasta, kun Jumala sanoo, että mene. Olkaa siunattuja kaikki. Amen. Amen. Joo. Yksikö? No niin. Otetaan täältä sellainen laulu kuin 137.
Nyt elämä on mulle Kristus vain. Tämä ehkä sopii tuohon Saagan sydämen tuntoihin hyvin. Nyt elämä on mulle Kristus vain, ja kuolemaa mä pidän voittonaan. Ei ole sellaista iloa, ei rauhaa lepoa, kun sinun on maailman tahdossa Jumala. Mun sydämeen oli täynnä syntiä, en tiennyt vielä mitä äänestää. Kun hän sanoi seuraa mua, mä aloin vapautua nyt elämään. On mulle Kristus vain. Nyt elämä on mulle Kristus vain. Ja kuolemaa mä pidän voittonaan. Ei ole sellaista iloa, ei rauhaa lepoa, kuin nyt on vaeltaa tahdossa Jumala. En vielä tiedä aivan kaikkea. Tästä yhdestä mä olen varmana. Hänestä, joka pelasti ja kaiken uudisti. Nyt elämä on mulle Kristus vain. En kysellä mitään kiitosaihea erikseen, mutta sen verran tuon omasta. Olin perjantain syöpälääkärillä ja seuraavan kerran, jos Jumala suo menee vasta puolen vuoden päästä, että ne on aina vaan mennyt kauemmaksi ne tarkkailut, että arvot on hyvät, että kiitos esirukouksista. Ja toinen kiitosaihe oli, kun me tuo Taivaisen sisar eli Rantasen Ritva Taivassalossa olen soitellut ja silloin oli, että hän käytti kaikkein voimakkainta kipulääkettä, mitä sai, kun hänen meni se ylhäältä se nikama niin hän sanoi, että ei hän käytä enää mitään lääkkeitä. Hän pääsee menemään ja tulemaan. Ja toinen, mistä me ollaan rukoiltu hänen miehensä puolesta, joka on ollut uskossa, niin kun on niin sanotulla kylmällä paikalla, niin nyt hän halusi päästä kokoukseen. Ja kun hän on Ritva on omaishoitaja, niin ymmärrät, että se miehen tulo ei ole kovin helppo, mutta rukoilla, että tämäkin saisi tapahtua. Tässä on jo käsiteltykin vähän niitä ajatuksia, mitä mulla on sydämellä, ja sanoisin näin, että entisenä urheilumiehenä, että ainahan on tämmöinen alkulämmitys tai valmistautuminen siihen suoritukseen. Niin mullakin on nyt tässä ensin tämmöistä vähän alkulämmitystä, kun täällä Efesolaiskirje 5:33 sanotaan, että vaimo kunnioittakoon miestä. Pauli sanoi sentään, kun tuolla Turun pappistesta tuo Jouko Neulanen toi tämän sama ajatuksen. Yksi veli oli oikein, että aamen. Niin Neulanen sanoi, että uskalsivat sanoa, vaikka istut vaimosi vieressä. Sen jälkeen kaveri oli kuin semmoinen sateenkaari tuossa naamassa ne värit. Mutta siellä on yksi toinen asia. Miehet, rakastakaa vaimoja. Siinä on tämä lähtökohta. Mä olen monta kertaa vaimolle sanonut, no otetaan se monta pois, että mä niin kuin rakastan häntä. Ei se ole siitä tunteestakin. Se on Jumalan sanassa, että miehet rakastakaa.
ei se voi olla tunneasia, että tänään mä rakastan ja huomenna ei. Ei hän aina oikein, kun hän näkee mun myrkytyneen naama, että tuleeko se sydämestä, mutta se on kuitenkin Jumalan sana. Ja sitten täällä Pietarin kirjassa, otan sen tähän seuraavaksi, täällä 3. Pietarin kirje, tai 1. Pietarin 3. luku, sanotaan näin. Samoin te miehet, eläkää taidollisesti kukin vaimonne kanssa niin kuin heikoimman astian kanssa ja osoittakaa heille kunnioitusta, koska he ovat elämän armon perillisiä niin kuin tekin, etteivät teidän rukouksenne estyisi. Sitä joskus miettinyt, onko meidän veli- ja rukousvastaukset tässä kiinni. Emme kunnioita vaimoamme oikeassa suhteessa ja jääkö se, kun pitäisi rukoilla hengessä ja totuudessa. Me rukoilemme kyllä totuudessa, mutta henki ei oikein syty siihen, kun sydämemme ei ole oikeassa tilassa. Tai jääkö ne, niin kuin Danielkin rukoili, niin tuonne henkivaltojen temmellyskentäksi, eikä koskaan tavoita sitä taivaan isän valtaistusta. En tiedä. Tämä on nyt vain pieni osa, koskee seurakuntaa, kun emme ole kaikki avioliitossa, mutta sitten mikä koskee kaikkia, niin otan täältä roomalaiskirje 12. Mä olen tässä joskus ennenkin maininnut 12 ja 10. Olkaa veljellisessä rakkaudessa helläsydämiä toisianne kohtaan, toinen toisianne kunnioittamassa, kilpailkaa keskenään. Mä kun olen tämmöinen, kun en yöllä unta saa. Edellisyönäkin nukuin 2 tunnin jaksoa, että viime yö oli hiukan parempi. Mä siinä Jumalan edessä kysyin, että onko tämä nyt semmoinen kilpailu, että tässä voisi käyttää vähän kyynärpää taktiikkaakin, että me kunnioitamme toinen toistamme. Jumala näytti minulle semmoisen avonaisen kentän ja ei tarvitse käyttää. Kulkijoita oli tosi vähän ja ne, jotka liikkuivat, ne menivät tosi hitaasti eteenpäin. Ihan kävelyvauhti. Jos me tätä noudatamme, niin me ohitamme monta. Kiitos Jumala. Tämä oli nyt sitä, yksi osa-alue tässä toisen kunnioittamisesta on se, että me kuuntelemme, mitä toinen sanoo. Mikä on se ajatus, mistä me kumpuaa se ajatus. Meillä on ihmisiä, jotka ovat ollut vuoden ja vajatut, kun toiset on 40 ja yli. Ei se sitä tarkoita, että se, joka on ollut monta vuotta, että se olisi kasvanut se enempää. Että siellä voi olla joku sellainen ajatus, eikä olla heti sanomassa, niin kuin toi Peltomäen Seppo toi täällä silloin vankilapäivillä, kuinka moni oli paikalla. Niin muistatte, kun hän sanoi, että 2 otteeseen se oli just tämä ajatus. Ja se vielä provosoi siellä toisella kerralla. Kyllä minä tiedän. Se vie jo pohjan pois sitä keskustelua. Olla niin itse. Raamattu kuitenkin sanoo, että joka luulee tietävänsä, ei hän kuitenkaan tiedä, kuinka tietää pitäisi. Ja sitten täällä otan vielä tähän korintolaiskirjeen 1. luvun 8 sanotaan nyt on joku sekoittanut mun sivujärjestyksen, mutta kyllä se täältä löytyy. Se olikin kyllä se on toi 1. korintolaiskirje 8, ainakin pitäisi olla. Kyllä mä sen verran hyvin olen tänne laittanut. Se on tämä. Tosiaan, jos joku luulee jotakin tietävänsä, ei hän vielä tiedä, niin kuin tietää tulee. Sitten tulee tämä 1. luvun loppu. Tieto paisuttaa, mutta rakkaus rakentaa.
paljon Jumala edes tässä ollut, että Herra, mä en niin välitä sitä tiedosta, mutta anna mulle Pyhän Hengen kautta tuleva Jumalan rakkautta, mä voisin rakentaa tätä seurakuntaa. Meillä kaikissa voi olla tämmöinen ajatus. Nyt me ollaan päästy tähän niin sanottuun alkuverettelyyn. Olemmeko kaikki hereillä? Nyt mennään itse asiaan, eli kunnia ja kunnioitus. Täällä Johanneksen evankeliumissa luku 5 sanotaan näin. Jakeesta 20. Sillä isä rakastaa poikaa ja näyttää hänelle kaikki, mitä hän itse tekee. Ja hän on näyttävä hänelle suurempia tekoja kuin nämä, niin että te ihmettelette. Sillä niin kuin isä herättää kuolleita ja tekee eläväksi, niin myös poika tekee eläväksi, ketkä hän tahtoo. Sillä isä ei myöskään tuomitse ketään, vaan hän on antanut kaiken tuomion pojalle, että kaikki kunnioittaisivat poikaa niin kuin he kunnioittavaa isää. Joka ei kunnioita poikaa, se ei kunnioita isää, joka on hänet lähettänyt. Siinä on syy, minkä takia me kunnioitamme Jumalan poikaa. Isä on hänet lähettänyt tänne meille pelastajaksi. Ja on valtavaa täällä Filippiläiskirjeessä tulee syvästi Filippiläiskirje 2 ja otetaan vaikka jakeesta 8. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkeaksi korottanut, antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Niin, että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimen notkistuman sekä niiden, jotka taivaissa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat. Ja jokaisen kielen pitää tunnustamaan Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Jos et sä kuullut, niin lue se tuosta. Painoko se, mitä sydämemme. Jeesus Kristus on Herra. Isän kunniaksi me saamme sen tuoda. Sanalasku 21 ja 21. No niin, mitä ei saisi koskaan sanoa, mutta sanoisin kuitenkin. Joka vanhurskauteen ja laupeuteen pyrkii, se löytää elämän vanhurskauden ja kunnian. Ja 4 luvusta 22. Nöyryyden ja Herran pelon palkka on rikkaus, kunnia ja elämä. Joka pyrkii, se ei ole itsestään selvää. Vanhurskauteen eli oikeamielisyyteen Jumalan edessä. Jumalalle kelpaaviin asioihin. Se olisi meidän sydämenne se lähtökohta, että ne asiat olisivat sellaisia. Pyrimmekö me ja etsimme me juuri tätä, että me olisi Jumalalle kelpaavia ja meidän asiat olisivat oikeamielisiä. On myös toisenlaista kunnian etsintää. Johannes 12. – 42 ja 43. Kuitenkin useat hallitusmiehetkin uskoivat häneen, mutta variseusten tähden he eivät sitä tunnustaneet, etteivät joutuisi synagogasta erotetuksi, sillä he rakastivat ihmiskunniaa enemmän
kuin Jumalan kunnia. Meilläkin voi olla tilanteita sukumme, työpaikkamme keskellä, että me enemmän otetaan sitä, että se oma imago nousisi, ja taakse jää Jumalan kunnia ja se, että me kunnioittaisimme Jumalaa enemmän kuin ihmistä. Tämä on meille jokaiselle totista arkipäivää, jos emme valvo. Galattalaiskirje 5:23 sanoo näin. Älkäämme olko turhan kunnian pyytäjiä niin, että me toisiamme ärsyttelemme. Minä teen tämän. Minä. Olavi Eskola soitti mulle tuossa, kun hän on tulossa tänne, niin hän kirjoittaa meille semmoisen lehteen, semmoisen artikkelin, niin ensimmäinen, kun hän sanoisi, niin ei ainakaan niin, että minä. Sehän tulee niin helposti. Minä tein sen, me ärsyttelemmekin vähän, kun jotkut ovat itsetuntoa heikkoa, että kun mä teen sen ja mä teen sen. Älköönkö meidän keskellämme olko näin. En voi ottaa tästä sanomatta, pyysin Virpiä tekemään tämmöisiä ilmoituksia tuohon Olavi Eskola ja sieltä tuli 3 tämmöistä erilaista ja tämmöisiä pieniä ja Virpi et varmasti saa sanomaan, että mä tein sen. Sisar on just esimerkillinen siitä Jumalan nöyryydestä ja tekee sen Jumalalle eikä ihmiselle. Tämä on valtava siunaus. Kaikki mitä meillä on, se on lahja Jumalalta. Ei me voida ottaa omaa kunnia. Matteus 15:8. Tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta heidän sydämensä on minusta kaukana. Tämän asian eteen me kaikki me joudumme ja miettimään, että lähteekö se meidän motiivimme todella sydämistä vai onko se semmoista tulla ihmistenkin takia kokoukseen, ettei voi olla pois, ettei kukaan epäile, että ei mulla olekaan sydän enää palavalla paikalla. En tiedä. Jumala mitä tästä armahtakoon. Luukas kirjoittaa luvussa 6. Jakeessa 46. Miksi te huudatte minulle, Herra, Herra, ettekä tee, mitä minä sanon? Onko rukousvastaukset monta kertaa siinä kiinni, että me huudamme Herraa ja odotamme vastausta, mutta emme ojenna itseämme tämän sanan linjoille. Esimerkiksi kun puhutaan tehkää parannus, sitten puhutaan siitä, että tulee uudesti syntyä, kun saamme synnit anteeksi. Jeesus sanoi, joka usko ja kastetaan, se pelastuu. Tässä mä otan tämän toisen korintolaiskirjeen kohdan. Joka liittyy juuri tähän, mitä mä sanoin. 5:17. Toinen korintolaiskirje. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Kun me uudesti synnymme, niin se, mikä on vanhaa, se on kadonnut. Kaikki se synti, mikä meillä on ollut, Jeesuksen Kristuksen pyhä veri on puhdistanut kaikesta synnistä. Se pitäisi olla kaukana meistä. Mutta mitä Jeesus eniten vihasi? Kirjanoppineita ja fariseuksia, tämmöisiä, jotka niin silti otetaan se vanhassa elämässä, kun me olemme luterilaisessa maassa, niin se kaste sieltä kuitenkin tähän uuteen elämään. Vaikka Raamattu sanoo, että se mikä on, se jäi sinne vanhaan elämään. Ei mun Raamatussa esimerkiksi lue, kun Jeesus kastettiin, että Jeesus ja Johannes astui kastemaljakkoon.
ja astuivat veteen ja menivät upotuskausi. Tämäkin on yksi monelle semmoinen kompastuspaikka. Ei olla kuuliaisille Jumalan sanalle. Psalmi 50. Mä sanoisin Paulille, että tämä voi mennä vähän yli normaali, mutta kun mä olen tämän Jumalat saanut, niin en voi jättää kesken. Psalmi 50 ja 15. Ja avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Apumme otetaan aika mielellänsä itse kukin vastaan, jos se vielä tulee elävältä Jumalalta. Mutta sitten kun pitäisi kunnioittaa häntä ja nyökyttää tämän Jumalan väkevän sanan alle, niin siitä meidän ongelmat alkaa. Kun me luulemme, että se on oma voiman varassa, vaan meidän pitäisi pyytää Jumala pyhä, anna sinä pyhä henki mulle voimaa. Itse mä en tähän pysty. Kunnioitammeko me ja palvelemmeko Jeesusta? Johanneksen evankeliumi luku 12. Mä luen sen 2 kertaan, että sä todella ymmärrät, mitä tässä lukee. Ja jae 26. Jos joku minua palvelee, seuratkoon hän minua, ja missä minä olen, siellä on myös minun palvelijani oleva. Jos joku minua palvelee, niin Isä on kunnioittava häntä. Tämä on loppu uudessa. Jos joku minua palvelee, niin Isä on kunnioittava häntä. Nyt tultiin sitten Heikki siihen kohtaan, kun sä kysyt, että koska mulla on tullut viimeksi kyynel. Se oli niissä yön hetkissä, kun Jumala valaisi minun tämän. Täällä on sisaria ja veljiä, jotka palvelee elävää Jumalaa. On se sitten siivous, kahvi, toimistotyötä, mikä tahansa, niin Jumala kunnioittaa sinua. Siihen kalpenee Nobelin palkinnot ja papukaijamerkit ja valkoseristi, mitkä nämä ruusukkeet, että se kunnia, kun Jumala kunnioittaa sinua lapseni. Halleluja. Voiko suurempaa kunnioitusta saada, kuin ikiaikojen Jumala kunnioittaa meitä? Se on jotakin, että vouch, ei osaa oikein sanoilla kuvata. Sitten mä lainaan Paulia, kun hän oli tuolla Ruotsissa. Mulla jäi yksi asia vaan kovin ihmetyttämään, kuinka vanha sä suunnilleen olet, 70 ja 77, kun mä siinä kuuntelin sitä hänen puhetta Ruotsissa, niin mä luen sen kohta, niin hän sanoi, että yksi vanha evankelista hänellä sen kertonut. Että se on varmaan joku 100-vuotias sitten. En tiedä, mutta kuuntele. Ensinkin aina on aikaa, varsinkin jos on sydän mukana. Sitten tämä, mitä Pauli siellä sanoisi. Aina on aikaa sille, mille sydän palaa. Mä olin nuori silloin. Ja kyllä mä sen ymmärsin, mutta mä ajattelin, että se on varmasti ollut Hilja Aaltonen viimeisellä hetkellä. Häneltä mä voisin odottaa. Aina on aikaa sille, mille sydän palaa. Sitovatko sinun sydäntäsi hyvät asiat, harrastukset, palaavatko sinun sydämeni näille asioille? Mä pyydän miettimään sitä. Filippiläiskirje, nyt pääsemme jo vähän niin kuin sinne loppupuolelle. Filippiläiskirjeet otan sieltä luvusta 1, jakeesta 9. Ja sitä minä rukoilen, että teidän rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä, voidaksenne tutkia, mikä paras on, että te Kristuksen päivää saakka olisitte puhtaat, ettekä kenenkään loukkaukseksi, täynnä vanhurskauden hedelmää, jonka Jeesus Kristus saa aikaan Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Voidaksenne tutkia, mikä paras on. Tässä ei sanota, voidaksenne tutkia, mikä hyvä on.
Se hyvä on monta kertaa se paran este. Etsitään sitä parasta. Sitten luvussa 2, 1 ja 4. Jos siis on jotakin kehoitusta Kristuksessa, jos jotakin rakkauden lohdutusta, jos jotakin hengen yhteyttä, jos jotakin sydämellisyyttä ja laupeutta, niin tehkää minun iloni täydelliseksi siten, että olette samaa mieltä, että teillä on sama rakkaus, että olette sopuisat ja yksimieliset, ettekä tee mitään itsekkyydestä tai turhan kunnian pyynnöstä, vaan että nöyryydessä pidätte toista parempana kuin itseänne, ja ette katso kukin, ette vain omaan, vaan toisenkin parasta. 4 ja 8. Ja vielä, veljet, kaikki, mikä on totta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mitä puhdasta, mikä rakastettavaa, mitä hyvältä kuuluvaa, jos on joku avu ja jos on jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Mitä me tänään ajattelemme? Ajattelemmeko näitä asioita tai ajattelemmeko sitä, että mahtoiko se hella jäädä kotona levy päälle tai jätiinkö mä jonkun muun aparaatin tai muita elämänhuolia tai oletko sinä paikalla, mutta oletko sinä läsnä tästä Jumalan huoneesta sydämestä? Ja lopuksi luen täältä Efesolaiskirjeestä luvusta 3, jakeet 20 ja 21. Mutta hänelle, joka voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa, hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Aamen. Taivaan Isä, mä kiitän, että olen saanut nämä ajatukset, mitä olen sydämeni laskenut, ja toivon, että Pyhä Henki saisi avata näitä ja me voisimme lähteä näillä asioilla eteenpäin ja saisit muuttaa meidän sydämenne. Se on aivan sama, mitä mä puhun, jos ei Pyhä Henki aukaise, mutta rukoile sitä, että sä kirkastat näitä ajatuksia ja kaikki tulisi meidän elämässämme Jumalan kunniaksi ja voisimme etsiä, mikä parasta on Jumalan seurakunnassa. Kiitos, että siunaat tätä ostolaumaa Jeesuksen nimessä. Aamen. Pauli ottaa tähän yhden laulu ja sitten mä tuon ilmoitusasiat ja mennään sitten taas eteenpäin. Otetaan 130. Tässä kun lähestytään tätä ehtoollisasiaa, niin 130. Jeesus, sinä Getsemanen työssä rukoilit. Jeesus, minun kätteeni sä verta rukoilit. Jeesus, sinä taivoit Isän tahtoon kokonaan. Sinä
sinun veresi vain minut puhdistaa. Jeesus, sinun luonasi vain selvenun saa. Amen. Joo, tulevista. Raamattu piiri jatkuu Hans Poriman vetämänä tiistaina kello 12 ja sitten keskiviikkona rukousilta kello 18 ja käsityyppi. No mä menin aina tämän lapun mukaan. Ai niin. Mutta se on luultavasti sitten kello 18.30. Korjataan. Kun mä luen suoraan lapun, niin mä katsoin ajattelemaan. Niin, oli se Kyllä, joo, mä tiedän, joo. Ja sitten torstaina on 12 käsityöpiiri ja aamurukous perjantaisin kello 10 ja perjantai sitten olkkari-ilta kello 18 ja ensi sunnuntai sitten taas ilosanomaa. Seuramme pastori Rahkonen Pauli on paikalla. Ja ennen kuin jatkamme, niin Janinalla on jotakin. Tule. Ei kun tule tähän. Mä olen tässä sun rinnalla. Rauhaa kaikille. Olen perjantain rukouskokouksessa toiminut harkitsemattomasti ja puhunut harkitsemattomasti. Haluaisin pyytää anteeksi kaikilta, jotka on paikalla olleet, varmaan hämmentänyt tilannetta ja myös Paulilta. Siinä vähän aikaa. Joo, kiitos taivaan Isä. Raamattu sanoo, että joka syntistä tunnustaa ja saa armon. Kiitos Jumala, että me ei kaikki joskus herää erheisyyden, mutta kiitos, että kun tekee parannusta, niin saa Jumalan rauhan sydämen. Siunaa Janina ja vahvista ja rohkaista Jeesuksen nimessä. Aamen. Nyt sitten Anna ottaa yhden laulun ja sen jälkeen Pauli, ole hyvä. Veressään on voima, joka puhdistaa suurimmankin syntisen. Sen voima vapauttaa. Hänen veressään on voima, joka puhdistaa suurimmankin syntisen. Sen voima vapauttaa. Jeesus, sun veresi voima avasi meille en Isän luo. Jeesus, sun veresi voima avasi meille en Isän luo. Tänään saan tulla sinun eteesi, vedellä pestynä rohkeasti. Herra,
Sun veresti voimaa. Hän on tie Isän luo.